Tervetuloa Olli. Kiitoksia. On kiva nähdä sinut täällä ja on kiva, että voimme keskustella kirjastani Viimeinen juna Moskovaan, jonka päähenkilö on äitini serkku Masha Riiasta, koulutukseltansa musiikkipedagogi ja tietenkin myöskin ja erityisesti myöskin hänen miehensä Joosefin solistiviulistin tarina. Oikeastaan sen dramaattisin kohta kirjassa on se, että kun Masha ja Joosef seisovat Riiassa Mashan vanhempien asunnossa, ruokasalissa, ja Masha yrittää vakuuttaa äidillensä, isällensä, että hän haluaa ottaa mukaan matkalle myöskin pikkusiskonsa Merin Merchenin, ja äiti ottaa Merin syliin, puristaa kovasti sanoo, että minä en Meriä päästä. Merchen oli 18, hän oli kuumeessa, hän oli flunssa, ja sillä tavalla viimeinen juna Moskovaan lähti ilman Mercheniä. Ja Mashan äiti sanoi nuorelle parille, te olette nuoria, lähtekää, Joosef, sinä otat viulusi mukaan, lähtekää. Ja sillä tavalla he nousivat junaan, joka osoittautui todella viimeiseksi junaksi, joka ei vienyt heitä suinkaan Moskovaan, vaan pudotti heidät Kazakstaniin kolhoosipellolle ennen kuin he sitten pääsivät Almaataan. Niin, olisivatko edes lähteneet, jos olisivat tietäneet sillä hetkellä, että päädyisivät sinne, mutta tietenkin lopulta sitten ratkaisu oli varsin oikea ja ainoa mahdollinen. Tuossahan niin kuin kiteytyy tietysti se, kun usein mietitään esimerkiksi juuri viulisteja maailmassa, jos ajatellaan suuria viulisteja, niin hirveän monet heistä on juutalaisia ja juuri tämä ajatus, että kun juutalaisten kohtalo on niin usein ollut epävarma ja näin, niin tämmöinen viulu, joka voidaan ottaa niin kuin mukaan ja se soittotaito säilyy ja se muusikkous, mikä lapsesta saakka ja tämmöiset henkiset asiat, on se sitten matematiikka tai filosofia tai joku tämmöinen näin, niin ihmisiä ja lapsia on jo kannustettu siihen, että se ei ole semmoista omaisuutta, joka sitten tämmöisten mullistusten yhteydessä jää sitten taakse. Ja kyllä se on ollut kova paikka Joosefille, kun hän sitten päästyänsä sitten sieltä kolhoosipellolta, jossa he keräsivät arbuuseja, niin päästyänsä sitten Almaataan ja siellä orkesterin soittamaan, niin hänen ystävänsä kehottivat häntä polttamaan sen hengenvaarallisen dokumentin, joka hänen matkalaukussaan oli, eli Berliinin musiikkikorkeakoulun päästötodistus, niin, koska se oli vihollisen pääkaupungista saatu dokumentti, ja raskaan sydämin Joosef sen sitten poltti, mutta kun he pääsivät musiikkielämään takaisin siellä Almaatassa paikallisessa konsertissa, niin oikeastaan sen jälkeen Joosefin musiikkiura jatkui ja kun he palasivat Riikaan, niin hänestä tuli menestynyt neuvostomuusikko. Joo, ja kun mä luin tätä kohtaa sitä sun kirjastasi, niin itse muusikkona kyllä sitten osasin kyllä todella samaistua siihen, että se on täytynyt olla huima olo Joosefilla, kun hän on sieltä kolhoosipelloilta tullut ja kaikenlaisten vaiheiden jälkeen, kun hän tulee ensimmäisen kerran sinne, mä sanon vielä nimenomaan sinne orkesteriharjoitukseen, kun siinä on se semmoinen tietty tunnelma, että olet missä päin maailmaa tahansa. Mulla nyt ei kolhoosipelloista ole kokemusta, mutta että kuitenkin voi olla niin kuin jossain päin maailmaa, joka tuntuu niin erilaiselta ja siellä kadulla on ihan erilaista elämää, mutta sitten kun avaa sen konserttisalin oven ja nimenomaan ne orkesterin melkein semmoiset, kun orkesterilaiset lämmittelevät ja semmoiset viritysäänet, kaikki tämmöiset näin, niin ne on niin kuin jokaiselle muusikolle semmoisia, meillä rupeaa kaikki täällä näin hermosolut aktivoituu, ja mä oon joskus ajatellut jopa, että se olisi hyvä semmoinen herätyskelloääni, olisi just tämä orkesterin viritysääni, että se on niin kuin maailman inspiroivin ääni, vaikka se ei suoranaisesti ole mitään musiikkia, mutta että voin hyvin kuvitella hänen niin kuin tunteensa siitä ja että sitten kun päässyt sinne ja soittamaan, mitäköhän sinfoniaa se on sitten ollut, mutta että ne on niin kuin huikeita asioita tietenkin. Ja varmaan sitten muusikolla on kanssa semmoinen jännä, se on toisaalta se on suuri tuska varmasti siinä semmoisessa elämänvaiheessa, jos vaikka joutuu jonnekin vankeuteen tai jonnekin, että ei pääse soittamaan tai sen soittimen ääreen näin, mutta toisaalta on asioita, mitä ei voi niin kuin ikinä muusikolta ottaa pois, että meillä kuitenkin soi se musiikki päässä ja varmasti hän on niin kuin jollain pitkällä junamatkallakin, niin sormet kuitenkin koko ajan niin jotain
tapailee jotain asioita. Että ne on semmoisia jänniä asioita. Niin tämä 40-luku, tai ainakin ne välittömät sodan jälkeiset vuodet olivat Joosefille ja Maashan kaikkein neuvostoliittolaisinta ajankohtaa. He pääsivät normaaliin elämään, jos sitä nyt normaaliksi Neuvostoliitossa saattoi köyhässä Riiassa, köyhässä Neuvostoliitossa saattoi kuvata. Ja sitten sen jälkeen tuli nimetön ilmianto, jolloin Joosef menetti sekä työpaikkansa, Maasha menetti työpaikkansa, ja he molemmat elivät siis tietenkin siinä stalinistisen Neuvostoliiton kauhun ilmapiirissä. Ja se ainoa asia, joka heidät pelasti, oli se, että Joosef ryhtyi opettamaan lapsia. Joo. Tässä on kuva Joosefista 40-luvun lopulla, jossa hän opettaa lapsia. Ja hänen ilmeensä kertoo, että tämä ei ole hänelle vastenmielistä touhua. Kyllä. Tämä pikkupoika tässä on Misha Maiskin veli. Uskomaton. Valeri Maiski. Ja kyllä mä tunnistan jonkun sukunään, koska Misha Maiskin tunnen hyvin ja hänen kanssaan paljon tehnyt yhteistyötä pitkällä ajalla. Ja se on ihan liikuttavaa. Tunnen monia juutalaisia riikalaislähtöisiä muusikoita tosiaan. Ja jotenkin tietenkin he on... No, se on ollut just tällöin sodan jälkeen, kun he on lapsena kasvaneet siellä. Riikahan oli, se usein unohtuu, niin Riika oli Venäjän valtakunnan 3. tai 4. suurin kaupunki. Suurin oli Pietari, toiseksi suurin oli Moskova ja 3. oli Odessa ja Riika. Aivan hämmästyttävää. Ei suinkaan Kiova. Odessa oli satama ja Odessa oli se etelän kulttuurikeskus ja Riika oli se suuri kauppapaikka, joka oli puukaupan ja monen muun kaupan keskus. Joo. Ja näin Riika oli melkoinen kulttuurikeskus. Ja sitten siinä oli niin voimakas se saksalainen ja länsimainen vaikutus eurooppalainen, että... Riika oli saksankielinen. Virallisesti kaupungin hallintokieli oli saksa 1890-luvulle saakka, niin kuin se oli myös Tallinnassa, eli Räävelissä. Ja vasta sitten 20-luvulla muuttui nämä suhteet. Ja se erottaa ne niin kuin Suomesta taas voimakkaasti. No sitten Stalin kuoli, ja Stalinin kuoleman myötä moni asia helpottui, mutta Joosefin solistiura oikeastaan loppui tähän ilmiantoon. Siinä on täytynyt olla myöskin henkinen murros. Hän on kokenut sen hyvin raskaasti, siis sen ilmiannon, koska se ilmiannot, nämä nimettömät ilmiannot Stalinin Neuvostoliitossa olivat mitä ne olivat valheellisia. Ja näin ollen hänestä tuli, hän soitti orkesterissa ja toimi orkesterissa johtotehtävissä ja itse asiassa molemmat, sekä Masha taaskin musiikkipedagogina että Joosef viulistina löysivät paikkansa, mutta elämä oli ankeeta ja itse asiassa näköalatonta. Ja tämä ilmianto, tietenkin muistan siinä kirjassa, kun kerrotte, että myöhemmin he jopa kohtasivat tämän ilmiantajansa siellä Israelissa. Ja hän oli vielä juutalainen tämä ilmiantaja. Niin, ja muusikko. Ja muusikko. Ja tosiasiahan on se, että kun he sitten kohtasivat tämän ilmiantajan, niin Masha oli valmis sovintoon, mutta Joosef ei edes suostunut antamaan kättä. Se oli loukannut häntä niin syvästi, se ilmianto, ja se oli ollut, koska se oli murtanut hänet monella tapaa. Se oli osunut hänen henkilöönsä niin voimakkaasti. Niin mä uskon, että muusikot kuitenkin kokee semmoista veljeyttä ja sisaruutta, jollain tavalla ollaan tämmöisten kohottavien asioiden äärellä, ja se on täytynyt tuntua järkyttävältä. Mutta valitettavasti tämmöisiä opportunisteja niin kuin on sitten kaikilla aloilla, mutta että ymmärrän hyvin tämän, että se on täytynyt olla aivan musertava asia. Joosefin ja Mashan elämä sitten Riiassa se jatkoi omaa menoansa, mutta he päätyivät aika nopeasti siihen, että heidän täytyy lähteä maasta. Ja tämä on siis oikeastaan se psykologisesti tärkeä asia, että he eivät koskaan identifioituneet Neuvosto-Latviaan. He olivat Latvian juutalaisia, he eivät olleet neuvostojuutalaisia, heillä oli toisenlainen kulttuuritausta. Ja päätös muuttaa Israelin kypsyi ja lopulta he sinne päätyivät. Ja se oli varsinkin Joosefille
valtava järkytys. Hän tulee Israeliin, hän on jo silloin eläkkeellä, hän on yli 60 ja hän ei opi hebreaa. Hän yrittää, mutta ei opi sitä. Israelissa on kuumaa, meluisaa. Leena heidän tyttärensä asian ilmaisi Polni Levant, se on täyttä Itämaata, täyttä Levanttia. Kun hän hakee töitä orkestereista Israelissa, niin hänelle sanotaan, että se amme vuotaa jo yli, teitä on ihan liikaa. Joo, ja niin kuin mietin, kun luin kohtaa myöskin, niin että olisikohan sitä asiaa vielä voinut tutkia kuitenkin vähän enemmän, että silloin että jos tämmöinen tavallaan virkailija, joka ei välttämättä kuitenkaan tunne musiikkielämää niin perinpohjaisesti, että hän vaan kuittaa sen asian tolla tavalla, että jos ottaa huomioon, että Joosef sitten Saksassa ollessaan kuitenkin taas soitti Berliinissäkin jossain sinfoniaorkesterissa. Useimmissa orkestereissa. Kyllä, ja kun katsoo tuurasi. Jos hänet on sinne kelpuutettu semmoisiin tehtäviin, niin hänen on täytynyt olla loistava soittaja tietenkin. Se käy siitä kaikesta historiasta ilmi. Ja tulee vaan mieleen, että jos siellä Israelissa olisi sitten oikean tahon puoleen osannut kääntyä, niin voisi kuvitella, että sekin asia olisi saattanut ratketa. Itse asiassa Leena sanoo tämä sama. Leena sanoi nimenomaan näin, että hän joutui tällaisen tämmöinen tyly maahanmuutosta vastaava virkailija. Välttämättä mikään kulttuuri-ihminen ollenkaan. Ja se on ihan totta, että tässä varmasti on eräs semmoinen asia, jota ei hoidettu niin hyvin kuin se olisi voitu hoitaa. Mutta se päätyminen Saksaan, joka on tämän kirjan ja tämän Maschan ja Josefin tarinan oikeastaan dramaattisin osa, koska siinä yhtäkkiä joudutaan sitten tekemisiin siis Saksan kanssa. Ja ajatus Josefille, että hän palaisi Saksaan, oli täysin mahdoton. Hän sanoi, kuinka hän voi näiden vuosien jälkeen, kaiken sen jälkeen, mitä on tapahtunut, palata. Mutta Masha tajusi, että Josef ei voi hyvin. Hän masentui, ja niin kuin Leena kuvasi, isä seisoi ikkunassa, tuijotti tyhjyyteen tuntikaupalla tai soitti viulua. Niin. Ja silloin Masha tiesi, että nyt on tehtävä. Ja sitten yhtäkkiä käy ilmi se, että Saksa on luonut järjestelmän, se on luonut lainsäädännön, se on aloittanut tämän hyvittämisen ja se ottaa vastaan aivan täydellistä Saksaa puhuvan pariskunnan, myöntää heille vuodessa kansalaisuuden ja sitten hyvin mielenkiintoisella tavalla, joka tuotti mulle vaikeuksia tässä tutkimustyössä, ymmärtää, miten he myönsivät suuren eläkkeen. He vain rinnastivat juutalaisen pakolaiset saksalaisiin pakolaisiin ja totesivat, että jos kysymyksessä on kulttuuriorkesterissa johtavissa tehtävissä ollut henkilö, niin hänelle kuuluu kulttuuriorkesterissa johtavassa asemassa olevan henkilön eläke. Kyllä. Ja Josef löytää itsensä Berliinistä, jossa hän kokee taas olevansa onnellinen. Niin.